Kuvataan video Imatralla ja Lappeenrannassa. Jengi on niin perkeleesti. Nyt on niin kuuma, että ei oikein pysty juomaan edes kossua. Tässä on Janne Christian Hongisto. Mitä tähän voi se kesämies mitään muuta sanoa, että voi vittu, että kuuma. Rokataan nyt sillä raivolla, mitä 43-vuotias mies voi. Puhelin meni rikki. Lista ykkösenä, niin sitä juhlitaan nyt sitten näin, kun ei muutakaan tapaa keksitty. Kiitos teille.